Heipä hei, arvoisa videon katsoja. Mä olen nyt vaihtanut mun pääasiallisen videoeditorin. Ja mä haluan kertoa vähän tästä muutoksesta jonkun verran. Mähän olen käyttänyt nyt jo vuosia KDNA Live. Todella hyvä editori. Todella monipuolinen, ilmainen, avointa lähdekoodia, mikä on tosi tärkeää mulle. Hyvät näppäinoikot ja kaikki mitä mä oon oppinut vuosien aikana, niin mä olen oppinut aika hyvin. Mä osaan käyttää sitä editoria kun... Ja nyt sitten kun mä vaihdan editoria ja mä joudun vaihtaa sitä editoria, niin mä oon päätynyt DaVinci Resolveen. Se ei ole avointa lähdekoodia, mutta sen saa Linuxille, sen saa Windowsille, sen saa jopa Macille. Ja tässä uusimmassa versiossa ollaan monta ongelmaa jo päästy yli. Eli tää ei vaadi enää, että täytyy olla moviformaatissa tiedosto tai se pitää olla tietynlainen kodekki. Tää nyt se onnistuu, mä voin tähän importtaa mitä vaan. Ja pystyn editoimaan mitä vaan tiedostoja. Tässä on iso läjä omia uusia efektejä. Tässä on iso läjä uusia tehosteita, mitkä on melko helppokäyttöisiä. Ja ne selittää itse asiassa itsestään paljon enemmän kuin esimerkiksi KDNA Livessä, missä ei ole oikein mitään tietoa siitä, että mitä välttämättä joku asia, mikä joku efekti tai muu on. Se nimi ei kerro paljon, mutta täällä on nyt nimet vähän järkevämmin näissä plugineissa tai efekteissä, mitkä tässä on niin kuin sisäänrakennettuna. Ja tää on tosiaan ilmanen, mutta tää ei ole tosiaan sit myöskään sitä avointa lähdekoodia. Se on häiritsevä tekijä, mutta miksi mä joudun siirtämään nytten oman työni KDNA Livestä Resolveen? Johtuu ihan siitä, että kun mulla on nyt tää Action-kamera, eli tää Osmo Action, niin siinä on tiettyjä omituisuuksia tässä kamerassa. Esimerkiksi just se, että useimmiten kaiken maailman valot välkkyy ja pahasti. Joo, mä voin muuttaa niitä asetuksista, mutta jos mä lähden joka kerta muuttamaan asetuksia, kun mä kuvaan keittiössä tai mä kuvaan ulkona tai mä kuvaan jossain, missä on katuvalot päällä ja mä jokaiseen säätelen jotain omia asetuksia, niin se ei ole enää sitä flowta, mitä mä haluan. Siinä ei ole mitään flowta, se olisi ihan älytöntä säätöä. Kun mulla on tarkoituksena tällä pienellä kameralla just se, että mä pystyn sen helposti ottaa taskusta ja vaan kuvata. Niin Resolverissa on, itse asiassa se toimii kyllä KDNA Livessäkin, mutta se toimii siinä toistaiseksi aika huonosti. Niin on semmoinen ominaisuus, jolla mä pystyn melko helposti korjaamaan tämän ongelman. Ja tämä ongelma on niin yleinen, että mun on siksi ihan pakko siirtyä editoriin, joka kykenee tämän ongelman korjaamaan todella hyvin. Se ei ole täydellinen ratkaisu Premierissä, Adobe Premierissä, niin se on parempi, mutta sen jälkeen vaan hitusen verran parempi. Ja se on maksullinen sovellus. Taas no toisaalta mun on siihen käyttöoikeus, mutta mä en nyt... Jos mä tuun Resolver, mä oon tyytyväinen siihen, mitä tää DaVinci Resolve tekee. Ja se korjaa sen. Se korjaa sen tarpeeksi hyvin. Eli tavallaan kopioin sen alkuperäisen videot raidan. Ja mä siirrän sitä kopioa yhden freimin eteenpäin. Ja sit mä teen sitä ikään kuin läpinäkyvän puoleen tai 50%. Niin se useimmiten pystyy korjaamaan ilman mitään plukareita, niin pystyy korjaamaan tämän. Varsinkin katuvalojen tilalla se pystyy korjaamaan sen. Mulla on muutama valo täällä, mitä se ei, niin kuin, että se, siinä on ongelma.
Mutta mun täytyy sekin niinku löytää just se hiottu asetelma, niin ehkä se korjaa senkin sitten paremmin jatkossa. Mutta se on suurin ongelma, että mä joudun tekemään, tai suurin syy, että mä joudun tekemään näin suuren muutoksen. Mun täytyy opetella uudet näppäinyhdistelmät, ellei jossain tietenkin voi olla joku KDNE Liven näppäin oikotie kartta, minkä voi näihin ladata sitten. Se on ehkä mahdollista, mutta nämä ei ole hirveän vaikeita. Siellä on muutama, että A ja sitten oli Pertta, niin kuin tuolla on KDN Lives on X, mitä painetaan silloin, kun halutaan, ja S sitten, kun halutaan taas nuolia. Siis X:llä pystyy niin kuin klipin leikkaamaan kahtia tai jakamaan sen, ja täällä se on sitten Pertassa ja tai B:ssä. Ja A:han, niin se tekee taas sitten normaali valikon siitä kursorista, ja tuolla se sitten oli S, ja se on niinku, ne on tämmöisiä pikkusia juttuja, hyvin, hyvin ärsyttäviä juttuja on, mutta sitten oli taas toisaalta sellainenkin ihmeinen ongelma, että mä en tiennyt, miten mä voin siirtää klippiä tuolla timelineissa yhden freimin verran. Mä en tiennyt, että miten se onnistuu. Mun piti ihan oikeasti niin käyttää hakukonetta siihen. Ja sitten joku oli tehnyt siitä videon, että se on piste ja pilkku, jolla sitä yhtä tiettyä klippiä siirretään tuolla timelineissa. Joo, aika hassu juttu. Mutta tääkin on justiin, mä en ole näitä tarvinnut. Mä en ole KDN Livessä ollut tässä Flickr-probleemassa koskaan, että mun pitää korjata semmoinen ongelma. Niin mä en tiedä, vaikka KDN ja Livessäkin olisi tämä pistepilkkujuttu, mä en ole kokeillut sitä. Siellä mä oon käyttänyt aina sitä, kun siellä pystyy ominaisuusvalikosta suoraan, sen klipin ominaisuusvalikosta pystyy määrittelemään, että koska se alkaa, niin sieltä mä oon pystynyt aina nostaa ja laskea sitä ajoitusta. Mutta täällä DaVincissä se toimii paljon paremmin. Mun mielestä toi piste- ja pilkkujuttu on tosi hyvä. Ja se on tosi nopea tapa korjata toi Flickr-probleema. Ja voin tästä näyttää teille, mikä mulla on tossa yksi tällä hetkellä valmiina. Valmiina just semmonen, että tää on niinku se alkuperäinen timeline, mitä mä haluan käyttää. Ja tässä on sitten sen kopio. Ja mä oon siirtänyt sitä yhdellä freimillä eteenpäin. Ja sit mä oon laittanut tuolta opposite 50. Niin sille Flickeri lähtee pois. Se on niin yksinkertaista. Ja sit se ei enää niinku, valot ei vilku siinä eikä tee siitä sitten välkkyvää siitä videosta. Niinku tässä on sit niinku just, että täällähän ois nämä valot aiheutti tosi paljon ongelmia tässä tietyssä klipissä. Niin mä fiksasin sen tolla tavalla. Että niinku, joo. Tälle ohjelmalle löytyy noi ohjeet. Ja sitten yksi iso juttu on sitten tietenkin se, että tämä resolveri pystyy käyttämään suoraan mun näytönohjainta. Eli se pystyy 3D-kiihdyttämään nämä renderöinnit ynnä muut. Ja KDN Livessä se on äärimmäisen epävakaa ominaisuus tänä päivänäkin vielä. Se on todella sääli. Mutta täällä renderöinti, se on niin paljon nopeampaa. Ja nyt kaikki mun materiaali on 4K60 freimiä. Niin tällä ohjelmalla sen renderointi ei ole ainakaan hitaampaa kuin aikaisemmin oli se Full HD 60 freimiä. Että kun mä oon siirtynyt nyt 4K-aikakauteen ihan pysyvästi tämän kameran myötä ja tuon puhelimen myötä, niin en mä voi olla enää siinä KDN Livessä. Se on aika kauheaa. Siis mun pitää opetella niin monta asiaa uudelleen. Se on vähän hölmöä. Ikään kuin mun pitäisi harjoitella niinku uudelleen luistelemaan tai uudelleen ajamaan pyörällä. Että se periaate on edelleen sama, mutta niinku kaikki on muuttunut. En tiedä. Tää on aika jännä. Siis ne on niitä pieniä juttuja, mutta sitten just kun mä haen vaikka jonkun videotiedoston ominaisuuksia, niin ne on niin oudoissa paikoissa. Mulle niin kuin tosi
epäloogisissa paikoissa, kun mä tuun koodaan ne livestä, missä niinku siellä on ajateltu sitä, että kaikki mitä sä teet, niin on aina sun lähellä. Se on aina sitä tilannetta lähellä, missä sä tavallaan toimit. Esimerkiksi se, että sä haluat katsoa jotain lähdevideon ominaisuuksia, niin sä saat heti sen siihen omalle tabille. Kun sä oot valinnut sen tiedoston, niin siellä on tabilla sitten näytä videon tai näytä leikkeen ominaisuudet, niin se näyttää. No tästä sellaista ominaisuutta mä en ole vielä löytänyt, kunnes sitten mä tajusin, että se on tuolla. että sieltä sitten löytyy kaikki. Mutta se pitää saada tuohon edittiin ensiksi. Että kyllä tämä niinku... Tässä on opettelemista. Mä tiedän, tai siis mä uskon, mä en tosiaankaan tiedä. Mutta mä uskon sitä, että kyllä ne ominaisuusasiat löytyy tuolta ihan ilmankin, että se pitää ensiksi rahata edittipöydälle ja sit vasta löytäisin. Koska ne asiat on hirveän tärkeitä. Mun pitää tietää resoluutio, mun pitää tietää frame rate ja muuta ennen kuin mä laitan niitä mihinkään. Mun pitää tietää ne. Mulla saattaa olla sekaisin näitä formaatteja tuolla, että mulla on Full HD, että mulla on 4K ja muuta, ja mä haluan laittaa ne samaa pätkää, niin silloinhan se tarkoittaa sitä, että mä haluan järjestellä ne. Ja jos mä pystyn järjestelemään niitä, niin sitten tässä on iso miinus tässä ohjelmassa. KDN-livessä se oli tosi helppoa. Se oli periaatteessa, kun se on integroitu tiedostohallintaa, niin siinä on tiedostohallinta itsessään jo. Ja tätä ei tietenkään ole ajateltu samalla tavalla. Ja sitten on just tämä, mihin mä en ole vielä niinku yhtään tottunut, vaikka KDN ja Livekin lähti sille linjalle, että värejä muutetaan tavallaan tämmöisessä niinku omissa välilehdissään tai omissa ohjelmissaan, joka avautuu tämän sun olemassa olevan editorin päälle, että se niinku, sä et voi hyppiä niiden välillä. Niin se oli niinku, mä en niinku tykkää siitä, että kyllä mä haluan nähdä edelleen ton editin, mä haluan nähdä mun timelinein ihan koko ajan. Mä en halua, että se näkymä lähtee mihinkään. Et mieluummin niinku plukareista sitten ja täällä olevista asetuksista. En mä tarvitse, että tää koko käyttöliittymä muuttuu. KDN Live on menossa samaan suuntaan, mutta siellä vielä onneksi se, että mä voin hoitaa kaikki plukareiden kautta, koska se, mitä se nyt tällä hetkellä tekee, niin se vaan lataa ne plukarit niin kuin tavallaan isommaksi. Mutta tämä muuttaa kaiken. Ja mä tosiaan niin kuin, mä haluaisin hallita värejä ja muuta tästä näin. Että tähän kehutaankin siitä, että täällä pystyy tosi hyvin säätää niin kuin värejä ja jopa ääntä ja muuta. Mutta miksi se pitää tehdä sillä tavalla, että sä menetät tämän käyttöliittymän? Mä haluan nähdä tämän koko ajan. Mun pitää tietää, missä kohtaa mä meen ja mitä mä teen täällä timeline editissä. Ihan koko ajan. En mä missään nimessä halua, että kun mä painan tuolta, että mä meen värihallintaan, niin en mä halua menettää tätä näkymää. Se on mun mielestä ihan tyhmä design-juttu. Ei tohon suuntaan missään nimessä. Mutta joo, se on pikku juttu. Ja näihin kaikki oppii, mutta se ärsyttää, että tavallaan pakotetaan tämän kaltaisen toimintaan. Mutta ei, siinä mä haluaisin tehdä tämmösen, no lyhyehkön videon siitä, että mulla on tämmönen elämänmuutos tässä nyt sit edessä, että näiden klippien editoinnista niin tuli vähän haastavampaa, mutta tää on hyvin yksinkertainen kuitenkin tää, mitä mä nyt oon tätä pari päivää kokeillut niin kuin ihan leikkinyt tällä. Ja totta kai aikaisemmin, silloin se ei tosiaan jäi leikkimiseksi. Mutta nyt mä yritän tehdä tätä tosissaan. Sitten on just, että mun pitää tähän niin kuin entitlejä ja mun pitää thumbnailit ynnä muut tehdä. Niin mä en tiedä yhtään vielä, missä ne on, miten mä teen, kuinka mä otan tuolta frameista tavallaan valokuvan ja mihin se menee, mihin se tallentuu. Ja tässä on niin paljon. Tässä on niin paljon opittavaa, mutta mä tykkään toisaalta siitä kyllä, että opitaan sitä mukaan, kun vaan tehdään. Että jos mä nyt vaan lukisin jotain manuaalia tästä näin, niin se menisi niin kuin se katoaisi. Tällä tavalla oppii parhaiten. Esimerkiksi justi se, että frame by frame liikkuu timelineissa klippi, niin se on toi piste ja pilkku, piste, pilkku. Niin se on niinku... Näitä asioita. Sitten kun sä opit sen, mitä sun on ihan pakko tavallaan oppia, että sä voit tehdä jotain,
niin sit se jää päähän. Mutta jos sä vaan niinku tavallaan luet, ja vaikka sä oppisit sen manuaalin ulkoa, niin sä et välttämättä ymmärtäisi, mitä siinä sanotaan. Et niinku, kyllä aina parempi on se, että oppii sitä käytännön kautta. Ihan kaikessa. Joo, ei kai tässä sen enempää. Lopetellaan tähän nyt tähän ja mä jatkan editointia. Tää on itse asiassa mun Hyvinkään reissulta. Mä en tiedä, miten pitkäksi mä teen tästä niin kuin julkisen version ja sitten taas niin kuin sinne Hyvinkään päähän oman. Niin kuin, mä teen tällä hetkellä sitä julkista kyllä. Et sit mä teen sen toisen. Tai sit mä saatan tehdä tän kyllä toisinkin päin, mutta nyt mä vähän testailen vähän sitä, että miltä tää tulisi ehkä näyttämään julkisesti. Että mä sitä julkista versiota mennään se edellä tässä kohtaa. Ei kai siinä. Tosiaan joo. Sanotaan vielä sen verran, että toi audio on kaikki nämä plugarit, mitä tulee audiolle löytyy. Siellä on noise-kanselointi, se on automaattinen noise-kanselointi, mikä on aivan mahtavaa. Tai mikä se on, reductioni. Eli, se poistaa taustametelin, mutta se tietää sen, että me halutaan siihen ehdottomasti puhe. Että puhe on kaikista äänistä tärkein, niin se osaa tuoda sen esiin ja kaiken muu viedä alas oikeassa suhteessa. Siinä, niin kuin tuulen se vie melkein kokonaan pois ja toimii tosi hyvin, tosi tehokkaasti. Että mun ei tarvitse välttämättä enää Audacityä käyttää. Sitä ei ole hyvä käyttää muutenkaan, koska tässä kamerassa niin tämä tekee aina max 4 gigan tiedosto. Ihan sama, mikä sun muistikortti on. Se tekee silti vain 4 gigan tiedosto max. Ja sitten pitää yhdistää. Ja sit vasta mä voisin tavallaan niin kuin tehdä noise reductionin ynnä muuta Audacityssä. Mutta no, jos mä sen voin tästä tehdä, niin sit mun ei tarvitse sitäkään miettiä. Niin kuin ihan mahtavia juttuja. MP4 splitteriä, tai tämä ei ole splitteri, tämä mitä mä käytän tietenkään, vaan tämä on joineri. MP4 joiner. Yksinkertainen tämmönen GUI siihen toimintoon, että mä voin yhdistää niitä 4 gigan tiedostoja sit yhdeksi ja se tekee sen häviöttömästi, eli se tiedosto koko vastaa ihan täysin sitä, että mitä vaikka mulla olisi 5 niitä tiedostoja, niin se mitä ne tekee yhteensä. Ja sitten on kaikki bitrateit, kaikki resoluutiot, kaikki, ne on täysin. Et se ei koske tavallaan siihen koodekin, se vaan yhdistää ne. Se on ihan mahtava juttu. Ja mä tein sitä FFmpegllä, mä tein jopa semmoisen skriptin, mutta nyt mä en halua enää käyttää sitä skriptiä, kun se onnistuu tällä sovelluksella. Tän saa Linuxille ja Windowsille, niin saat varmaan muuten Macillekin. Niin ei mun tarvitse sitä automatisoida, jos mä teen sen silloin, kun mä rupean editoimaan, koska siinä ei kauan mene. Joo, mutta nyt mä lopetan tän tähän näin ja halusin vaan kertoa tosiaan tällaisesta mun elämänmuutoksesta, mikä nyt on edessä. Et mielenkiintoista. Täältä. Tähän.